Mä oon Jakke. Moi, mä oon Sepi. Tällaisessa kodin remontissa jää usein ylitse tällaisia ylimääräisiä sähköjohtoja. Tällaisia pätkiä niin kuin tämä. On turha soittaa sähkömiehelle. Me näytämme, kuinka näistä pätkistä voitte koota oman yhden toimivan pitkän jatkojohdon. Jakke, kertoisitko mitä työkaluja tässä projektissa tarvitsemme? Mielelläni. Tietenkin tarvitsemme tällaisen aivan normaalin kolvin, jolla tinaamme nämä pätkät yhteen. Tässä täytyy aina muistaa, että tällainen kolvi, se on erittäin kuuma täältä päästä. Sitten tarvitsemme katkaisupihdit ja radion tai jonkun muun sähkölaitteen, jolla tarkistamme jatkojohdon kunnon ja virtapiirin toimivuuden. Jakke, nyt sinä voisit näyttää, kuinka tällainen johto katkaistaan. Mielelläni. Näin. Noin helppoa se oli. Tässä meillä on nyt 2 johdon päätä ja sitten sen jälkeen... Äläpäs menee nyt asioiden edelle. Ole hiljaa. Nyt nimittäin laitamme tämän virtapiirin kiinni.